Ciao, cari spettatori. Oggi prepariamo cibo finlandese. Per prima cosa, zuppa di pisello. Rakkaat katselijat, tänään valmistamme suomalaista herkkuruokaa nimeltään hernekeitto. Cipolla, per favore. Sipulia, ole hyvä. Apriamo la lattina. È facile. Se on helppoa. Merda! Merda! È difficile! Siitä tulee kaunista ja... Sitten minä otan tänne hieman tätä öylättiä. Sopiiko? Sopiiko? Pistetään vähän öylättiä. Kyllä, kiitos. Tuosta pistämme. Joo, nyt meni nimittäin hernekeitot ja pöydälle. Cipolla. Mmm. Profumo delicioso. Peroni. Mmm. Delicioso. Delicioso. Profumo. Profumo strano. Grazie a tutti. Arrivederci. Bombastico.